Weinsteinillahan oli myös tämmöinen tietynlainen niin kuin Kevin Spacey-tyyppinen asia siinä vaiheessa, kun sillähän on ollut nyt vissiin 80 naista tai jotain, jotka on syyttänyt häntä tästä asiasta. Niin hänellähän oli tämä sama modus operandi kuin Spaceylläkin siinä mielessä, että hän oli ilmoittanut, että hän lähtee rehabiin, niin kuin kaikkien kuuluu aina tietysti lähteä itse reflektoimaan. Hän oli ollut rehabissa kokonaisen viikon ja kuulemma puhunut puhelimessa sen koko ajan, eli tehnyt diiliä. Mutta sitten toinen, mikä, että jos Kevin Spaceylla oli se, että hei, olen homo, niin Weinstein oli samalla kyynisellä tavalla ilmoittanut, että hän aikoo nyt ruveta jahtaamaan NRA:ta. Niin kuin ihan tähän. Hei, mä kuulin tosta. joo. Et nyt hänen seuraava iso kohteensa on National Rifle Association. Mikä on niin kuin mun mielestä vielä enemmän semmoinen, niin kuin, että mun mielestä Spacein siinä jutussa, vaikka se oli niin kuin kyyninen ja se oli laskelmoitu ja jollain tavalla inhottava, niin siinä oli sentään jonkinnäköinen yhteys siihen, että miten se noi tapahtui. Kyllä. Kun tässä oli sitten vaan silleen, että mun täytyy äkkiä saada jostain kohde, jotka kaikki liberaalit vihaa, niin et saa edes sen tuen, sit niin kuin Hollywood-liberaalien tuen. Ja eihän se siinäkään tapauksessa toiminut. Weinstein on ihan samalla tavalla, hän erotettiin elokuva-akatemiasta, hän lensi ulos omasta firmastaan, jossa hänen veljensä Bob on ilmeisesti myöskin niin kuin harrastanut vähän tämmöistä samantyyppistä toimintaa, mutta ei ollenkaan tämmöisessä mittakaavassa. Ja ihan samalla tavalla kuin Spacey sitten taas koko hänen roolinsa seuraavassa Ridley Scott-elokuvassa poistettiin ja tilalle tuli Christopher Plummer. House of Cards pistettiin niin kuin jäihin kokonaan. Hänen uusin joku toinen elokuvansa, tuotantoyhtiö on sanoutunut siitä irti. Mikä se oli tämä sitä kirjailijasta? Mikä? Gore Vidalista. Joo. Niin, joo. Eli seuraukset on kuitenkin tällä Me Too-kampanjalla ollut siis maailmanlaajuisesti muutenkin merkittävät siinä mielessä, että niin kuin säkin sanoit, niin mulla oli myöskin paljon Facebook-tuttuja, jotka oli sitten laittanut tämän hashtagin, ja vaikka se ei sinänsä yllättänyt mua, että näin on, etenkin kun on ollut töissä baariympäristössä, niin siltikin se jotenkin herätti kyllä siihen, että tämä on semmoinen ongelma, joista miehet joutuu kärsimään aika vähän ja ei kärsi samalla tavalla, vaikka sitä tapahtuisikin samalla tavalla. Koska kyllä mä olen esimerkiksi ollut meidän baarien järjestämässä niin kuin homodiskossa ja mua on puristeltu pakaroista ja heitetty semmoista kommenttia, mutta mun oli kauhean vaikea ottaa sitä kauhean tosissaan. Et ennemminkin mulla oli vähän semmoinen olo, että mulle ei tule koskaan tapahtumaan, kukaan ei tule tällä tavalla koskaan niin kuin huomioimaan mua kuin tässä ympäristössä huomioida, eli mä en osannut suhtautua siihen sillä tavalla vakavasti. Mutta mä en muista, kuka se oli, joka puhui tämmöisestä niin kuin naiskokemuksesta ylipäätään siinä, että et suhtautuu siihen esimerkiksi, jos sä oot nainen jossain diskossa, niin ajattelet sitä samalla tavalla kuin sä olisit semmoisessa ympäristössä, missä kaikki muut miehet painaa sua 75 kiloa enemmän, ne on kaikki pelkkää lihasta ja ne kaikki yrittää aggressiivisesti, niin kuin, ne on kaikki niin kuin aggressiivisesti seksuaalisesti kiinnostuneet susta. Mieti itse semmoiseen ympäristöön, koska ei miehenä, en mä miehenä, varsinkin mä oon niin kuin suhteellisen kookas kaveri ollut aina niin kuin ikäisekseni ja muuta vastaavaa, ihan pienenäkin, niin ei mulla ollut koskaan semmoinen tunne, että mä olisin varsinaisesti niin kuin missään tommoisessa julkisessa tilanteessa ollut silleen, että mua uhataan. Tai että mulla olisi semmoinen jatkuva olo, että mitä jos nyt joku käy päälle, niin mitä mä teen? Se ylipäätään se kokemus on niin erilainen. Niin on. Ja se puuttuu kokonaan. Sen takia mäkin pystyn suhtautumaan tohon seksuaaliseen häirintään niin kevyesti. Koska mä ajattelin, että mulla tullut siinä kohtaa semmoinen olo, että mä oon jotenkin uhattu. Niin. Niinpä. Rova Paaglia puhuu paljon, tai jonkun verran tästä, minkälainen se miehen seksuaalinen impulssi on, josta sä puhuit aiemmin. Ja se oli hänen mukaansa se
että se yhdistyy metsästysviettiin. Että siitä se sana niin kuin predator, prey ja predator, sexual predator tulee. Että se on sama asia ja se on jotenkin visuaalista tosi paljon, että me niin kuin nähdään jotain ja sitten me halutaan, niin kuin, se, siinä on se semmoinen samankaltainen, tota, niin kuin sanoit tuosta aggressiivisesta, yrittää aggressiivisesti niin kuin iskeä. Niin sehän on just semmoista vähän niin kuin sen metsästyksen kaltaista. And I still maintain is that this male sexual impulse is neurologically intertwined, okay, with the hunting instinct, okay? There's the danger for women, okay? The hunt, okay? The male hormone impels toward pursuit, toward the hunt, to visual identification of the prey. Yes, okay, that's why we use the word predator, okay, for sexual predator and so on, okay? We see it in psychiatry. Mä mietin sitä itse, että kun mulla on jotain kavereita ja mä oon itsekin tutustunut jossain määrin tämmöisen niin kuin pick-up artist-skeneen. Ja siis siinähän se tietyllä tavalla on otettu se impulssi ja sit luotu siitä semmoinen vähän niin kuin semmoinen siis hyvin insinöörimäinen lähestymistapa naisten iskemiseen. Ja semmoinen niin kuin taikatemppuja käytetään, vähän semmoista niin kuin dazzle, drazzle, bla bla bla. Mutta siis se, mikä mua jotenkin hämmensi, se kyllä aika hyvin niin kuin tietyllä tavalla ajoit alas sen teorian, että niin kuin, miksi tommoset ihmiset ei panosta enemmän siihen niin kuin omaan, niin kuin semmoisiin niin kuin normaaleihin tapoihin saada naisia. Tai niin kuin miehiä Kevin Spacein tapauksessa. Mm. Et se on jotenkin hämmentävää, koska ne on niin hyviä muilla aloilla. Ja sitten jotenkin se yksi alue on jäänyt täysin semmoiseen. Mutta se on ihan mun mielestä järkevä selitys, että siinä tulee ehkä semmoinen hybris. Mm. Että niin kuin voi vaan siinä olla, mutta mä jotenkin näkisin sen järkevämpänä hybriksenä, että sitten niin kuin oikeasti opettelee pokaamaan. Mm. Spacey on siinä mielessä muutenkin hassu hahmo mun mielestä tässä yhteydessä jotenkin, koska hänhän on jotenkin hirvittävän charmantti ja semmoinen moniosa, hän osaa laulaa ja hän osaa niinku et mun mielestä niinku jos hän on niinku esimerkiksi haastateltavana jossain ohjelmassa ja se on lähes poikkeuksetta ollut tosi miellyttävää katsoa, että tätä emme varmaan tule enää kauheasti kokemaan. Mutta et se on ollut aina jotenkin niinku kaikkeen siihenkin tulee nyt semmoinen ikävä sivumaku, mutta et se on ollut jotenkin semmoista effortless. Että hän on ollut niinku hirveän helppo, tai hänestä näkee sen, että hän on ollut hirveän niinku sinut itsensä kanssa siinä mielessä, ja itse varma, ja ei kuitenkaan niinku tunnu semmoisista tilanteista. Tietyllä tavalla vähän semmoiselta ylimieliseltä jollain tavalla, mutta ei kuitenkaan siinä määrin, että toi tyyppi on vaan mulkku, vai että hän on niinku jotenkin itse, niinku hän on itse vaan. Kyllä, kyllä. Bill Clinton, but he has to talk about Ghostbusters. Bill Clinton doing Ghostbusters. When there's something strange in your neighborhood, who are you gonna call? That's right, Ghostbusters. I ain't afraid no ghost. Luiks sä sitä juttua? Mä en tiedä, onko se edes aiti juttu. Mä luin se oli joku niinku tyyli töiden jälkeen yöllä luin sitä, että niinku Kevin Spaceyn perheessä olisi ollut seksuaalista hyväksikäyttöä. Ja että se isä olisi ollut, muistaakseni sen jutun mukaan, natsi ehkä. En ole tosiaankaan varma, että onko tämä juttu aito, että with a grain of salt. Mutta että tuommoista voi syntyä semmoinen tietynlainen patologinen seksuaalisuus. Joo, ja sitten myöskin, näinhän on yhdistynyt myöskin Spacein tapauksessa, mä oon kuullut tästä aikaisemminkin, niin kuin tästähän sanottiin just silleen, että tämä on nyt ollut Hollywoodin ehkä läpinäkyvin salaisuus jo pitkän aikaa, mutta et aiemminkin, mitä mä oon kuullut, siis joskus useita vuosia sitten nimenomaan, että Kevin Spacey, kun silloin kun sitä epäiltiin, että onko hän homo vai ei, niin hänet oli nähty just nimenomaan kännissä jossain nuorten poikien ympäröimänä ja muuta. Että mitään ei ole tavallaan tapahtunut, mutta epäilyttävällä tavalla kaikki ympärillä olevat henkilöt on ollut miehiä ja hyvännäköisiä nuoria. Ja tässäkin tässä Anthony Rapp-tapauksessa just nimenomaan kyse oli siitä, että hän oli ollut humalassa. Hän itse sanoi, että hän ei muista sitä tapausta oikein hyvin. Että hän saattaa myöskin olla vain semmoinen hahmo, jolle
viina sovi. Mm. Näitähän nyt tietysti mekin omalla alalla me olemme nähneet useampia. Minäkin olen joskus nähnyt ehkä jonkun, jolle se ei aina sovi. Niin siinä mielessä niin kuin, tämä ei tietenkään ole millään tavalla semmoinen asia, jolla sitä voidaan puolustella, mutta että ehkä hänen tapauksessaan kyse on myöskin siitä, että päihde on ollut osa sitä, koska hän on kuitenkin, siis Zachary Quinto oli kommentoinut sitä, että on erittäin ikävä Spaceilta. Quintohan on ollut avoimesti homo niin kuin, aika itse asiassa alkuvaiheesta omaa uransa. Hän oli sanonut just sitä, että tämä on erittäin epämiellyttävää sen takia, että ihan samalla tavalla kuin hänen se arvuuttelu sen seksuaalisuuden ympärillä on hyödyntänyt häntä hänen urallaan aiemmin, niin nyt hän samalla tavalla hyödyntää sitä, että hän tulee ulos kaapista. Mm. Että se kertoo tavallaan semmoisesta erittäin laskelmoivasta ajattelutavasta, jossa just semmoinen niin kuin Quinton mukaan tämmöinen niin kuin autenttius puuttuu. Ja semmoinen tietysti näyttäytyy ihmisille aina. No se on vähän sama tilanne silloin, kun Marlon Brandon poikaa syytettiin, mä en muista mitä hän oli tehnyt, mutta hän oli niin kuin, hän joutui oikeuteen siitä. Ja Brando Brando kutsuttiin tämmöiseksi character witnessiksi. Ja Brandohan teki tämmöisen äärimmäisen niin kuin sydänjuuriin vetoavan puheenvuoron. Ja sitten se kuitattiin sillä, että niin, että tämä on maailmanluokan näyttelijä. Että tämä on se, mitä se osaa tehdä, jos se haluaa näin tehdä. Kyllä. Eli siinä tilanteessa niin kuin se tavallaan tyhjentyi. Ja aina kun tämmöinen tapahtuu, just näyttelijänkin tapauksessa, niin sitten jotenkin siinä kohtaa varmaan aika herkästi, varsinkin nykyisen medialukutaidon omaavat ihmiset on silleen, niin kuin, että joo, että vaikuttaa autenttiselta, mutta itse asiassa todellisuudessa niin todennäköisesti on paskaa. Niinpä.